Hyvää iltaa, arvoisat lanittajat. Täällä olemme hiljaisuuden keskellä lämmitelleet moottoreita ja lämmitelleet renkaita. Seuraavana meillä on vuorossa finaalit Trackmania-nimisestä formula-pelistä, jossa formula-autot jyristävät läpi silmukoiden ja kaiken maailman turbiinien. Admins Petri Skipstead Challenge, ja tämän warm-upin loppuessa meillä alkaa meidän finaali, jossa pelaamme siis cup-muotoisesti tätä peliä. Jokaista karttaa pelataan 5 kierrosta ja aina siitä ykköseksi tullut saa eniten pisteitä ja 10. tullut saa 1 pisteen. Täällä vielä kysellään pisterajaa, onko 200 pistettä, mistä voittaa 100 pistettä menee tämä finaali poikki, eli 100 pisteeseen pitää päästä, ja sitten vielä on sellainen, kun sen 100 pisteen haamurajan tavoittaa, niin sen jälkeen on vielä 1 kierros voitettava, jonka jälkeen kruunataan champanjan suihkujen alla sitten formula-voittajaksi vuonna 2014 Skynet LAN Games -tapahtumassa ensimmäinen rallimies. Tai nainen, mistäs näitä sitten tietää? Siellä nimimerkkien takaa voi löytyä vaikka minkälaista hameen heiluttajaa. Tämä oli meidän lämmittelykierroksemme. Siellä maaliin lentelee nurmikolle vielä Ginexit ja Tumbkskit, ja nytten katsomme tuota rataa, jonka läpi näiden virtuaalimoottoriurheilijoiden on huristeltava noilla virtuaaliformula-autoillaan. Ne kulkevat todella lujaa, ja näissä kartoissa on mutkia matkassa, vaikka muille jakaa. Tämä on sellainen peli, että itse en ole enää vuosikausiin uskaltanut tätä pelata, kun vauhdin huuma on niin valtaisa, ja näin on vaikea katsoa edes tätä valtaisaa moottorihuumaa. Ja siirrytään kauemmaksi siellä mennään mutkiin lujaa, ja mutkista tullaan ulos vielä lujempaa. Kaksoispiste D ottaa sieltä mutkat suoriksi ja huristelee tuttifruttin perässä. Siellä kärkikahinoissa kovaa ajetaan, niin kovaa, että renkaat meinaavat sulaa, mutta niitä on varikoilla varattuna isot kasat. Jokaisen kierroksen jälkeen saa renkaat vaihtaa, se lukee säännöissä, ja se onkin tarpeen, sillä näissä kähinöissä niitä kuluu enemmän kuin selostajalta kahvia ja pikkupitsuja. Ensimmäisen kierroksen ensimmäinen voittaja oli vaikeasti lausuttava kirjainyhdistelmä, mutta sieltä otti 10 pistettä plakkariin, eli 10 ensimmäiselle pisteitä jaetaan, ja siellä jäi sitten 9 pelaajalle näytti tulevan pisteitä. 2 viimeistä sai 1 pistettä. Täysin en ymmärrä tätä, miten pisteiden lasku menee, mutta sitä minun ei tarvitsekaan tehdä, sillä tietokone hoitaa sen puolesta. Niin minun täytyy vain katsoa sitä, kun täällä törmäillään seiniin ja huristellaan pitkin sinistä asfalttia niin kovaa kuin nuo pienet virtuaaliset moottorit vaan luvan antavat, ja se on aika lujaa. Onneksi renkaassa riittää pitoa hurjimpikin silmukoihin, sillä nytkin tullaan sitten 180 astetta ja mutkaa voi ajaa vähän yli kovaa, niin se ohjautuu sieltä sitten kivasti ulos. Huvyks on jälleen siellä johdossa. Sieltä on kyllä 3 autoa ihan siinä kärjen tuntumassa, ja kärkikahina on todella tiivis, ja siellä karkaa Tumpskilta sitten tuo kärkijoukko tavoittamattomiin. Ja tämä kartta on suhteellisen lyhyt, mutta lyhyessäkin kartassa Trackmaniassa on vaikka kuinka monta mahdollisuutta tehdä virhe. Siitä tässä pelissä on kysymys. Kuka tekee vähiten virheitä, sillä pikkasen kun pusuttelet noita kirkkaina hohtavia kumisia laitoja, niin auton nopeus hidastuu niin paljon, että yhdestäkin virheestä voi jäädä ne 10 pistettä saamatta, ja
pahimmissa kartoissa lennät vielä katollesi ja siinä ei auta enää mikään. Sieltä Tumpski törmää seinään ja turha sitä on enää katsella. Siirrytään tänne etulinjaan, jossa kaksoispiste viiva D on aivan kärjen tuntumassa ottaa sieltä varmasti mutkat haltuun ja katsellaan sitten, että pystyykö yllättämään vielä edessä kulkijat. Hyvin hyvä on myös se, että tässä pelissä, mikä ei siis vastaa Skynet ry:n virallista kuvaa virallisesta autoilutodellisuudesta, ei voi osua toisiin autoihin. Muistakaa lapset myös tämä kotona, sillä mikäli ajatte näin kovaa sillä äitin Subarulla, niin on vaara, että nuo turvatyynyt laukeavat. Ja sitä emme kenellekään teistä halua. 18 pistettä on Tutti Frutti Tutti Too Furiosilla. Nyt se nousee 26 pisteeseen tämän kolmannen kierroksen jälkeen. 20 pisteessä on 3 pelaajaa. Siellä Petri on vielä 3 kierroksen jälkeen nollilla ja Guinness on yhdessä, mutta kun tuosta ensimmäisestä sijoituksesta saa 10 pistettä, niin tästä voi tulla todella tiivis kamppailu, sillä mitä tahansa voi sattua yhdellä kierroksella. Ei tarvitse kuin kerran tuohon palliin osua, niin siinä voi mennä ne 10 pistettä jonnekin aivan väärään osoitteeseen. Ja niitä ei sieltä sitten enää takaisin saa. Sitten ei auta ajaa seuraavalla kierroksella entistä lujempaa. Ja sen nämä kuskit osaavat. Jarrua ei paineta, ellei ole aivan pakko. Ja harvemmin tässä pelissä on aivan pakko. Aina voi ajaa hiukan ylikovaa. Useimmiten se myös kannattaa. Tutti Frutti ottaa jälleen 10 pistettä, mutta sen takia pelaamme useita eri karttoja, sillä saamme nähdä, että eri alustat voivat olla eri kuljettajille aivan erilaisia. Toinen tykkää ajaa jäällä, toinen äidillä ja kolmas tyttärellä. Kenestäkään ei voi tietää, että kuinka hyvin sitten pärjää siinä seuraavassa kartassa. Pehmis ottaa hyvin haltuun näitä nurkkia, mutta kärki karkaa niin paljon, että siinä ei auta, vaikka olisi laitettu turbobensaa sinne moottoreihin. Pitää vaan toivoa, että vastustaja tekee virheen ja itse on täydellinen. Se on vähän niin kuin minun kouluelämäni oli. Aina voi toivoa. Mutta kärki karkaa, siellä menee Huvuds ja tohtori Paha Onni on kakkosena tällä kierroksella. V4 Rup 1, liekkö siinä on taas siitä ruplan kurssista kyse, tulee 4. maaliin tällä kierroksella ja pistesaldo on hyvinkin tiivis kolmen pelaajan kesken. 10 pisteen sisällä on 3 ykköstä tällä hetkellä ja yli 20 pisteessä on sitten 5 pelaajaa. Nyt minä luettelin noita edellisen kierroksen pisteitä, sillä tältä kierrokselta Hyvyks nousi jo 42 pisteeseen ja 40 pisteen tuntumassa on Tutti Frutti Furious ja siitä on hyvä jatkaa. Nyt vaihtuu kartta, alustat muuttuvat, mutkat ovat aivan uusia, siellä on tuollaisia valtavia hiekkakumpareita ja anteeksi mitä? Nyt on warm-upin aika. Nyt lämmitetään moottorit tähän uuteen rataan ja täällä onkin vaikka minkä näköistä mutkaa ja hyppyriä. Linnat kohoavat areenalla ja mutkiin törmätään ja tämä näyttää hurjalta. Minun pikku Mazdani kiitäisi näillä lakeuksilla vähintäänkin yhtä kovaa kuin nämä formula-autot, mutta katsellaan nyt sitten näitä formuloita, kun Mazda on näistä kisoista karsittu pois. Kinirek lämmittelee vielä renkaita siellä, tekee muutaman voltin ja päätyy sitten katolleen miettimään, että kannattiko. Ei varmaan kannattanut, mutta Warmapissa saa tehdä ihan mitä tykkää, sillä kukin lämmittelee tyylillään. Se ei ole keneltäkään pois. Nyt sitten katsotaan mitä nämä urheat virtuaaliautourheilijat tekevät tällä ensimmäisellä kierroksella toisessa kartassamme. Veikkaisin, että ajavat hiukan ylikovaa.
Ja siltä se todellakin näyttää, ylikovaa mennään ja ilmojen halkin liidellään. Näyttää siltä, että tässä kartassa on todella paljon tuollaisia pieniä pusukohtia ja noita ikäviä hyppyreitä ja tuollaisia tilanteissa, missä pito katoaa ikävästi renkaista ja niihin kyllä pitää osata valmistautua sitten hyvissä ajoin ja tuntea kartat kuin omat taskunsa, että on mitään mahdollisuuksia näissä karkeloissa. Ossi Einarilla jäi sinne matkan varrelle auto, samoin Guinness vielä hakee sieltä vauhtia laidoista ja se ei nyt tällä kertaa riitä tämän kierroksen voittoon, mutta siksihän näitä tulee lisää, että kaikilla on vielä mahdollisuus voittaa. Pisteet pysyvät edelleen tuossa kolmen parhaan. Siellä on Huvux, Tutti Futti Furious ja Pehmis ovat kolmen kärjessä ja ovat vielä siellä reilun 10 pisteen sisällä toisistaan. Eli erot ovat mitättömät siihen nähden, että jokainen kierros tuo maksimissaan 10 pistettä sitten voittajalle. Siellä sitten alkaa eroja syntyä kolmen parhaan jälkeen. Seuraavalla on 30 pistettä, kun kolmannella on 40 pistettä. Ja Petri ei vielä ole pistetiliään avannut. Petri ei ole pistetiliään avannut, koska Petri on casting-kone. Se varmaan on syynä siihen, että Petri ei aja nyt ylikovaa sitten näissä kisoissa. Sierra jättää ei tällä kierroksella tai tänä vuonna ole kanssamme rallia ajamassa, mutta hän on silti muistoissamme. Sierra on jättänyt monena vuonna. Tämä Trackmania on todella ikoninen Skynet LAN Games-kilpailu. Tämä on ollut mukana meillä karkeloissa jo vuosikaudet ja jos tällaista rallia on kansalle tarjolla, niin miksipä ei. Kyllä tätä kelpaa katsella ja vaikka itsekin tuonne radoille heittäytyä muina Kimi Räikkösinä kilpailemaan mäkihypyssä hiekkakumpujen yli. Tohtori Pahaonni hakee vielä mutkasta vauhtia ja löytää tiensä maaliin ja komealla voltilla päättää kierroksen Ossi Einarin pyöriessä hiekkaesteissä. Mutta mikään ei ole vielä varmaa, sillä vaikka Ossi Einarilla on tällä hetkellä 5 pistettä ja Guinnessillä 3 pistettä, se ei vaadi kuin 7 kierrosta puhdasta voittoa ja ollaan jo kiinni tuossa kärjen tuntumassa. Ja muistuttaisin teitä vielä urheajat, katsojat siitä, että tässä turnauksessa ei voita se, joka saa ensimmäisenä 100 pistettä, vaan tuo 100 pisteen haamuraja oikeuttaa sitten siihen voittoon. Eli sen jälkeen kun 100 pistettä täytyy voittaa vielä se oikea kierros, eli viimeinen kierros, jonka jälkeen saa korkeimman kruunun päähänsä. Eli on mahdollista se, että vaikka kaikki nämä kilpailijat suoriutuvat 100 pisteeseen ennen kuin löydämme voittajan. Sinne meni autot maan sisään. Vielä on 1 kierros vai 2 kierrosta jäljellä tätä karttaa, kun kaksoispiste viiva D syöksyy läpi ilmojen halki voittajan tietä pikkupusua ottaen noihin valleihin. Ja siinähän se sitten jättää tuo Sierra, vaikka ei Sierra olekaan. Tutti Futti Furious tekee todella tollaista jatkuvalla syötöllä pisteitä. Nytkin sieltä napsahtaa 10 tiliä voittajan taskuun. Paha onnen kerätessä 8 pistettä kakkosena. Ja siellä alkaa nousta jo nuo kärkikähinöiden pistesaldot todella lähelle 100 pistettä. 85 pisteeseen nousee siis Tutti Futti Furious tämän kierroksen jälkeen. Nyt vaihdamme karttaa ja katsomme millaisia kumpareita sieltä kolmannesta mapista löytyy. Itse tuskin olisin selvinnyt näidenkään kumpujen yli voittajana maaliin tällä valmistautumisella. Täytyy toivoa, että
näiden ralliautoilijoiden kypärien sisäinen nesteytys on hoidettu hyvin, sillä G-voimat ja valtavat nopeudet repivät kuskeja todella valtavasti ja on uroteko ajaa näin ylikovaa mutkiin. Siellä on ton kartan alussa on tuollainen ylikovuusvarmistaja. Siinä on oikea katapultti, että kaikki varmasti suoraan jo lähdöstä lähtevät niin ylikovaa, että siinä hitaammat jäävät saman tien jo asemalle. Nyt on jännän äärellä tämän kartan kanssa. Sieltä tultiin jo vastaan sitten tuossa vaiheessa. Ja mä en tiedä yhtään mitä täällä tapahtuu, mutta turkoosit viivat pitävät minut kartalla. Ja sieltä löytyy maali. Tämä on siis sokkelo. Tässä vaaditaan sekä nopeutta että tarkkuutta, ettei eksy sitten tuonne vesiesteisiin etsimään onneaan kalojen joukosta. Minä menin tuossa kartan keskivaiheella aivan sekaisin, ei mitään hajua siitä, että kuka meni ja minne, mutta selkeästi näillä pelaajilla on parempi hajuaisti kuin minulla ja voitto tuoksui nenässä kullan makealta ja sitä kannattaa tavoitella. Sillä on Tutti Frutti Furiouksella 15 pistettä matkaa tuohon 100 pisteen haamurajaan, 25 pistettä Huvuksilla. Pehmis on jäänyt sieltä hiukan jo jälkeen, mutta siinä ovat tohtori Pahaonnen kanssa vielä oikeinkin lähellä toisiaan 55 ja 53 pisteen saldoilla. Se vaatii semmoisen 5 kierroksen onnistumisen, että kärkeä voi vielä ottaa kiinni, mutta ei se mikään mahdottomuus ole. Kuten sanottua, kartat ovat erilaisia ja eri pelaajilla on erilaiset vahvuudet. Näimme muun muassa viime vuoden Trackmaniassa useita hienoja suorituksia hiekka-alustalla, joka valtavalle osalle finalisteja otti suuria vaikeuksia, mutta muistaakseni Kala Kalle oli hiekalla ylivoimainen ralliautokuski. Furious nousee 93 pisteeseen ja saan juuri viestin korvanappiin, että Furioukselle riittää 3. sija tällä kierroksella, että haamuraja menee rikki. Muut pelaajat eivät voi vielä tuohon 100 pisteeseen nousta, eli nyt katsotaan sitten, että kuinkas äijään käy. Etitään täältä Furious ruudulle. Sitä en löydä, mutta tekninen tuki on lähellä ja saamme kaivettua Tutti Frutti Furiouksen meidän eteemme. Ja siltä näyttää, että toisena tullaan maaliin, joka oikeuttaa 100 pisteen rikkomiseen. Eli nyt ollaan katkolla. Nyt riittää, että Furious lyö itsensä kärkeen ja pitää kärkisijan koko kartan läpi ja voittaa näin ollen koko finaalin. Kaikki on vielä mahdollista. Kaikki on silti vielä mahdollista, sillä Huvukst on vain 5 pisteen päässä tästä 100 pisteestä ja sehän tulee helposti 5. sija oikeuttaa jo 5 pisteeseen ja sitten meillä on mahdollisuus vielä vaikka millaiseen taisteluun, varsinkin kun Huvukst avaa hyvinkin vahvan näköisesti kartan alussa. Siinä Tutti Frutti Furious on kyllä aivan kärjen tuntumassa ja yksikin virhe tiputtaa Huvuksin toiseksi ja nyt vaan vaaditaan se, että ei pussailla niitä kumipatjoja, mitä sinne on ripoteltu tuonne karttojen laidoille. Ja sieltä mennään vielä aivan viimeisessä mutkassa ohi. Nyt menee jännäksi, sillä meillä on 2 pelaajaa yli 100 pisteen ja voittaja voi ratketa tällä kierroksella. Nyt vaaditaankin sitten tohtori Pahaonnelta ja Pehmikseltä ja muilta urheilta taistelijoilta valtavasti ponnisteluja siihen, että saadaan pidettyä sitten nämä kärkikahinoitsijat takana. Ja se on todella vaikeaa, kun tässä ei voi edes noihin vastustajan autoihin fyysisesti koskea ja pientä kylkipusua kilpailun tiimellyksessä antaa herrasmies sääntöjä noudattaen. Nyt katsotaan sitten, siellä Tutti Frutti vetelee mutkat suoriksi ja Huvukst on toisena.
kärki on pysynyt samana. Siellä tiputaan, Tumpski tippuu kärjen vauhdista ja siellä menevät menoja nyt sitten Tutti Futti ja Huvuksi tulee ihan siinä mutkat suoriksi perässä ja katsotaan miten se viimeinen mutka menee. Tutti Futti Furious voittaa Trackmania kompon vuonna 2014. Vielä taistelemme toisesta ja kolmannesta sijasta, sillä niistäkin pisteitä jaamme ja palkintoja varsinkin annamme näille virtuaalisille taistelijoille, jotka taistelevat tällä kertaa autojen rattien takaa. Mutta voin kertoa, että taistelu on silti kovaa ja hikistä. Nyt Huvuksen on otettava kierroksen voitto turvatakseen itselle tämän toisen sijan tässä finaalissa ja tällä hetkellä näyttää siltä, että se on hyvin lähellä. Siellä Straiku ja Pehmis haastavat, mutta katselevat tällä hetkellä vain perävaloja ja niillä ei vielä mitään voiteta. Dr. Padluck tuli teleportilla siihen kolmanneksi. Ja minusta se haiskahtaa vähän huijaukselta, mutta mikäpä minä olen sanomaan, kun en nettikoodista niin paljon tiedä. Sieltä Huvuksi veti voiton kotiin ja otti itselleen toisen sijan Trackmania-kilpailussa. Annetaan iso käsi vielä Huvuksille, koska se oli todella lähellä, että olisi tullut kultaa. Sitten vaihtuu kartta, jossa pääsevät sitten loput rallikuski-ajurit ajamaan vielä virtuaalirallia kolmannesta sijasta. Kolmannestakin sijasta palkitsemme ralliautoilijoita palkinnoin, jotka suuruudessaan ja hienoudessaan vetävät vertoja mille tahansa Formula Grand Prixlle. Alkoholisuihkua emme tarjoa, sillä tämä on päihteetön tapahtuma, mutta henkinen champagnehuuhtelu voidaan järjestää vaikka henkisellä ES:llä. Mutta sitä ennen meidän täytyy vielä löytää kolmas suihkuteltava. Kartta vaihtui takaisin siihen ensimmäiseen. Tai ainakin tätä jossain warm-upissa ajeltiin. Minä näistä jo sekaisin menen, koska mutkia on ja ne eivät ole suoria ja on vaikea pysyä näissä kaikissa kartoissa perässä. Mutta kovaa tässäkin tullaan menemään, sen minä voin teille taata. Ginesi ottaa sieltä vielä kosketuksen tuommoiseen puhallettuun kuuseen ja warm-up on ohi. Lähdemme ajamaan rallia ja voin toivottaa hyvää rallia kaikille ralliautoilijoille, jotka siellä vielä rallia ajavat. Minun kämmeneni hikoavat, enkä minä edes purista niillä rattia, joka syöksyy 300 kilometriä tunnissa virtuaalisten asfalttien yli. Voin vain kuvitella, miltä G-voimat tuntuvat tuolla ohjaajien pääkopissa tällä hetkellä, kun moottorien jylinä täyttää ohjaamot ja sieltä hiekkaa löytyy renkaiden alle. Välillä mennään ruohikolla, se ei haittaa. Dr. Padluck ottaa johtoaseman ja päästään vielä kaksoispiste D:n ja Straikun siellä viimeisissä kurveissa yli. Tämä on jännittävän, kutkuttavan, koskettavaa, miten helposti tässä voi pieni ihminen tippua varmasta johdosta kolmannelle sijalle. Yksikin väärä näppäimen näpäytys riittää. Kaasu väärässä kohtaa tarkoittaa, että johonkin mutkaan mennään niin ylikovaa, että siitä ei enää päästä sitten tarpeeksi lujaa mutkasta ulos, tai pienikin virhearviointi suunnassa voi ottaa sen kosketuksen noihin laitoihin ja sittenpä menee kaikki plörinäksi, siihen vauhti hyytyy aivan täysin. Tämä vastaa jollain tavalla reaalielämää, mutta reaalielämässä menee oikeasti peltiä enemmän ruttua, että älkää kokeilko kotona, ainakaan sillä äidin Subaru Imprezalla. Dr. Padluck on siellä johtoasemissa, autot lentelevät kuin lelut
kun jättimäiset supermoottorit niitä lennättävät läpi virtuaaliratojen ja siellä on Pehmis ja Dr. Bad Luck nyt tässä kolmannessa sijassa tiukasti kiinni. Kaksoispiste Viva D on myös 9 pisteen päässä Dr. Bad Luckista, eli tämä pronssisija on vielä hyvin avoin kaikille näille kolmelle pelaajalle. Loput pelaajat ovat jo hiukan enemmän kauempana tästä pronssisijasta, mutta ollaan näitä nousuja aikaisemminkin nähty. Siellä nyt Dr. Luck ja kaksoispiste Viva D vetävät kovaa mutkiin ja kaksoispiste Viva D ottaa 10 pistettä tästä kierroksesta nousten todella korkealle. Eskon lasku päällä saadaan 89 pistettä ja kukaan ei vielä nouse 100 pisteen yli, mutta seuraavalla kierroksella se on tohtori Paha-onnelle mahdollista. Siihen riittää jopa 6. sija, joten se on myös hyvin todennäköistä, mikäli kaikki ei mene aivan plörinäksi. Olen näissä finaaleissa nähnyt monesti myös sellaisia karttoja, joissa on helppoa tippua täysin radalta, mutta tämän vuoden finaalikartat näyttävät siltä, että virheille on hiukan enemmän sijaa kuin monina muina vuosina, sillä yhtään kerrasta poikkirataa en vielä ole nähnyt. Siellä kaksoispiste Viva D on ykkösenä, Dr. Bad Luck ottaa 4. sijan, se riittää hänelle vallan mainiosti ja täyttää 100 pisteen viivan. Kaksoispiste Viva D jää oi voi 1 pisteen päälle siitä 100 pisteestä, sillä kun Ossi Einari peruuttelee nurmikolla ratojen alla varjossa auringolta, niin Dr. Bad Luck ottaa itselleen katkopaikan ja mahdollisuuden 3. sijaan. Mutta mikäli hän tällä kierroksella ei sitä saa vielä kruunattua, on varsin todennäköistä, että näemme vielä todella tiukan taistelun kaksoispiste Viva D ja tohtori Paha-onnen välillä tästä pronssiottelusta. Kinerik on kovasti perässä. Sieltä etsimme kärjessä. Kuka meillä on kärjessä siellä? Pehmis vetää kärjessä. Dr. Bad Luck on toisena ja jää vielä tällä kierroksella irti tästä 3. sijasta. Kaksoispiste Viva D nousee 100 pisteen yli, samoin kuin Pehmis. Ja nyt kartta vaihtuu. Menemme seuraavaan karttaan samalla kun meillä on 3 pelaajaa 100 pisteen yli taistelemassa tästä pronssista. Pronssista näyttää tulevan tiukka taistelu ja katsotaan miten pelaajat saavat nyt sitten päänsä pidettyä kasassa tässä warm-upissa, sillä kuten monessa turnauksessa finaalipedit käydään pääosin pään sisällä. Se ei ole kuulkaa helppoa taistella pronssista silloin kun sydän tykyttää ja kädet hikoaa ja ES pärisee samoin kuin moottorit. Siinä on paljon pelissä. Siinä taistellaan maineesta, kunniasta ja Skynet LAN Games -palkinnoista. Tämä on todella vaikea kartta, kuului viesti korvanapistani ja siltä se todellakin näyttää. Siellä on hiekka-alusta ja alusta on monelle Trackmania pelaajalle vieras. Tässä näemme kuinka tohtori Paha-onni heitti tuollaisesta hyvinkin yksinkertaisen näköisestä mutkasta sen verran pahasti yli, että siinä oli nyt se kauan puhuttu katkon paikka, josta ei enää ole mahdollisuutta voittaa kierrosta. Siinä lennettiin sen verran pahasti ulos kartalta, että tuosta on mahdotonta enää tollaisen virheen jälkeen voittaa sitä kierrosta, joten tässä kartassa, jos missään, kaikki on mahdollista. Tässä on myös mahdollista ajaa ylikovaa tollaisesta tötteröstä läpi. Se on myös arvon lanivieraat fysiikan lakien, tai no ei se fysiikan lakien vastaista ole, mutta sillä teidän äidin Subarulla se on hyvin haastavaa. Suosittelen jättämään kokeilematta. Sain juuri viestin korvanappiini huoltojoukkueelta,
että vieraidemme WC-hygieniassa olisi parannettavaa. Siellä on kuulemma sotkua ympäri ämpäriä ja laittakaa roskiksiin ne asiat, mitä roskiksiin kuuluu laittaa ja peskää kätenne ja pyyhkikää nenänne. Mutta se jääköön teidän mieliinne ja jokainen voi kätkeä nämä sanat sydämeensä ja tutkiskella niitä siellä. Sillä nyt meillä on vuorossa pronssitaistelu. Meillä on Pehmis, meillä on kaksoispiste-D ja Dr. Bad Luck, 3 pelaajaa, jotka taistelevat nyt tästä pronssisijasta, joka tällä hetkellä on Straikun puolustamana. Mutta hän otti siitä kosketuksen hiekkaan ja niin kuin sanottua jäi niin paljon tästä kärjestä jälkeen, että tohtori Pahaonni pääsee kovastikin edelle. Ja siellä Sierra ottaa kierrosta todella kovaa ja Pehmis on aivan siinä kyljessä menossa kohti maalia. Matkaa on paljon ja kukaan ei tiedä mitä kautta sinne pääsee, mutta nämä pelaajat ovat valmiita ottamaan selvää. Tämä tötterö on nähty aikaisemminkin, se on siis oikealla radalla. Tohtori Bad Luck on matkalla voittoon, mutta siitä otetaan sen verran hidastusta, että nyt tarjotaan kyllä Pehmikselle vielä mahdollisuutta tulla perästä kuuluu, mutta nyt lagaa sen verran pahasti, että vaikea sanoa, miten siinä sitten kävi. Sieltä kyllä kovasti näytti siltä, että lagaava tohtori Pahaonni lensi läpi porttien Warp-moottorilla. Oikein iso käsi Dr. Bad Luckille. Siellä otettiin pronssisijan taistelussa kaikki keinot käyttöön ja aktivoitiin tuosta virtuaaliformula-autosta Warp Drive, jonka avulla huristeltiin pronssimitallipallille. Oikein mahtava finaali. Ralli oli kovaa ja sitä oli ilo katsoa. Hienoa työtä, arvoisat virtuaaliautokuljettajat, ja nyt jatkamme tästä muilla jutuilla. Pian jaamme palkintoja, sain viestin korvanupukkaani, ja pian on aika myös hiljentyä todelliseen talviurheilun pariin, sillä meillä on jäljellä pilkkikisat. Suosittelenkin jokaista Lani-vierasta tutkimaan kiintolevynsä sopukat ja etsimään sieltä Pro Pilkki-nimisen pelin. Sillä Pro Pilkki 2, siitä on tullut jo toinen versio kaikkien näiden vuosien aikana. Ja siinä lajissa ei ole kuin voittajia. Pro Pilkki on laji, joka palkitsee jo pelkällä olemassaolollaan, en voi kuin suositella kaikille teille rentouttavaa pilkkihetkeä näin toisen yön orastavina pikkutunteina. Nähdään jäillä.